Nykyinen lastenklinikka on liian pieni, tarkoituksensa sopimaton ja lisäksi se hajoaa käsiin. Asia oli voivoteltu jo vuosikymmeniä, mutta päätöstä uuden sairaalan rakentamiseksi ei oltu saatu aikaan. Ilman yksityistä rahoitusta se siirtyisi pitkälle tulevaisuuteen. Valveutuneet kansalaiset päättivät ryhtyä toimeen. Hankkeelle perustettiin tukiyhdistys, jonka tehtävänä on auttaa rakentamaan uusi lastensairaala Suomeen vuoteen 2017 mennessä. Hanketta voi pitää uhkarohkeana. Suomi on jo täynnä toinen toistaan koskettavampia rahankeruuhankkeita, joissa on loistavia oheisideoita aineettomine ostoksineen tai arvontoineen. Jouduimme myös muuttamaan yleistä mielipidettä, jonka mukaan valtion tulisi kustantaa tämän kaltaiset hankkeet. Suurin haaste oli kuitenkin kerättävän summan suuruus. Tehtävänä on kerätä kansalaiskeräyksellä 30 miljoonaa euroa, joista 6 miljoonaa tuli saada kasaan jo ensimmäisenä vuonna. Varainkeruukampanjoita tuntuu leimaavan lohduttomuus ja synkkyys. Tukiyhdistys päätti erottautua ja tehdä iloisen uskoa luovan kampanjan sekä korostaa hankkeen konkreettisuutta. Rakennamme talon ja se on valmis vuonna 2017. Päätimme keskittyä vain rahan keräämiseen ja unohtaa kaiken muun oheistoiminnan. Syntyi koko kansan talkoot, joiden vauhdittajana toimii pieni mutta sitkeä kaveri, Justus Voimahali. Suorasanainen Justus latasi pöytään totuuksia lapsen tavoin ja pyysi jokaista suomalaista mukaan. Nyt ja heti. Uusi lastensairaala tarvitaan heti, tule mukaan talkoisiin ja lahjoita nyt. Okei, Justus, voit aloittaa. Vain Lapanen ei lahjoita! Klikkaa tosta. Hihat laitettiin heilumaan kaikissa kanavissa. Median lisäksi valjastimme vahvasti käyttöömme omat kanavamme ja ilmaisen julkisuuden. Tukiyhdistyksen hallitus hyödynsi verkostojaan ja teki poikkeuksellisen paljon jalkatyötä yrityskohderyhmän tavoittamiseksi. Hanke löysi tiensä suomalaisten sydämiin nopeasti, ja se sydän oli suuri ja antelias. Pian selvisi, että emme olleet synnyttäneet varainhankintakampanjaa, vaan kansanliikkeen. Hankkeen puolesta on ostettu tiiltä ja sementtiä, oltu enkeleinä, juostu maratoneja, tehty koruja, jumpattu, räpätty ja juotu maitoa. Kukin tavallaan, kuten todelliseen talkoohenkeen kuuluu. Kampanjan aikana hankkeen tunnettuus nousi 97%. Positiivisesta ilmapiiristä kertoo se, että 31% sanoo lahjoittaneensa lastensairaalalle ja 13% on kiinnostunut tekemään lahjoituksen. Alle vuodessa saavutimme tuloksen, jota emme edes itse uskaltaneet toivoa. Ja vain 1,5 vuotta kampanjan aloituksesta koko 30 miljoonan euron keräystavoite oli kasassa. Sydäntä ja sisua se vain vaati.